hotellille Berliinissä ja tää huone on ihana ja tää vaikuttaa olevan niin kivalla alueella. Täällä on siis ihan sikalämmin, täällä on joku 26 astetta. Tuntuu niin oudolta, kun tuolla Suomessa on jo silleen kunnolla syksy oikeastaan. Mitäs Roni? Mä en ottanut aurinkorasvaa mukaan ja mä palaan täällä oikeesti. No mutta ei me ehitä olla edes hirveästi täällä auringon alla, niin... Lähdin tommoselle etelän matkalle Berliiniin. Niin. Mulla ollaan nyt suositeltu tätä Club Matea ihan sikana. Kannattaa maistaa. Roni, mikä on sun lemppari noista kaikista? Toi. Mitä? Ai se on nänni. Mä tykkään aina maistaa kaikki outoja juttuja, kun se on se YouTuben juttu. Mut mitä sä maistoit tästä? Tota vettä. Maistuu ihan vihreältä. Vähän suolas, vähän suolas. Toi on varmaan jostain merestä jostain. Näytä millaisen rannekkeen sä sait. On niin pimeä tää, jos niinku ihan häikäsee. Seuraavaksi tonne. Käytiin molemmat vähän polkemassa kilpaa. Kiva kun me joudun kuvaa sua. Mä voitin. Niin paitsi että mäkin voitin myös. Joten ei siinä. Oltiin molemmat hyviä, mutta siis toi oli ihan sikahauskaa. Mennään istuu tollasille tuoleille ja sit siinä on toi VR-lasit ja tuntui ihan kuin se oikeesti niinku kilpapyöräily. Ihan sikasiistiä. Mä oon niinku jossain avaruudessa. Tää on oikeesti ihan sairaan siisti. Ladies and gentlemen. Mulla oli aika makeet meiningit, mitä sä tykkäsit, Roni. Mä joudun aina kuvaa sua tälle alhaalta päin. Ja nyt ollaan ruokajonossa. Me syötiin jo vähän sellaista risottoa ja se oli ihan sika hyvää. Ja nyt jonotetaan jotain ihan muuta. Me ollaan tällä hetkellä Kreuzbergissä, en osaa lausua sitä saksalaisittain. Mutta tää vaikuttaa ihan niinku kivalta mestalta. Siis sun pitää nyt Roni hyväksyä se, että susta ei näe päätä. Joo, mun kädet näkee, se riittää. Se riittää, kamera ja kädet näkyy, niin se on niinku fine. Löyt tällainen place to be. Siis ihan sairaan siistin näköinen, tuolla on joku kirkko tai joku sellainen. Ja Roni kuvailee tuolla jotain omia juttujaan, mutta aika siistimestä. Tää vesi vaan näyttää aika tällaiselta seisoneelta. Okei, bye. Mitä sä teet? Älä kysy. Joo, mä just tilasin meille taksi. Mä vaan sanoin, että we would like to have a taxi Kreuzberg Street. Ja sit se oli silleen Croissant Street. No, Kreuzberg. Yes. 5 minutes. Okay, thank you. Ja nyt on tulossa taksi. Tosiaan me kysyttiin täällä niin ohikulkijoilta, että miten kannattaa niin hommaa taksi, niin ne sanoi, että kannattaa vaan venaa tossa, mutta ei täältä tuu niin yhtäkään taksia ja nyt me soitettiin. Mutta oikeasti siis saksan kieli, mulla ei ole mitään hajua miten lausutaan, mutta sulla meni kuitenkin niin aika hyvin loppujen lopuksi. Mutta se ymmärsi, katsotaan tuleeko tänne taksia. Joo, se varmaan jonnekin croissanttitielle. Me löydettiin taksi. Ei näy mitään, mutta ollaan kirjaimellisesti pimeässä taksissa. Toivottavasti tämä ei ole niinku oikeasti pimeä taksi, mutta jei. Päästään hotellille ja mulla on vähän nälkä. Tultiin siis hotellihuoneelle ja mulla on ihan hirveä flunssa, mun ääni lähtee ja mulla on kurkku kipeä. Ja mä en jotenkin jaksanut enää kävellä tuolla, vaikka siis Berliini on tosi kiva kaupunki. Ja täällä on jotenkin niinku tosi kivoja ihmisiä ja tykkään tosi paljon. Mutta nyt hotellihuoneessa, koska mun pitää herätä huomenna joskus tyyliin 6, koska mä lähden aika aikaisin sitten lentokentälle. Mutta oli tosi hauskaa. Makeet puitteet. Samsungilla oli niinku kyllä hienot jutut siellä ja niinku ihan mielenkiintoista. Kyllä esiteltiin uutta älykelloa.
Mut siistiä. Tosi kiva oli käydä täällä ja huomenna sitten takaisin Helsinkiin.